Tere, se on Raatokone tässä. Tämä on Battlefield 3 Reality Mod. Karkand-mappia pelaamme. Tulin just servulle. Squadinin nimi kuulostaa ranskalaisilta. Ei se mitään. Valitaan kitti. Tässä on jo valittu. Olen Breacher. En edes tiedä ihan tarkkaan, mitä se sisältää. Muut kitit näkyy tossa. Squadi jaetaan 8 pelaajaan. Jokaiselle oma rooli. Kaikkia rooleja et toki saa yhtä aikaa käyttöön. Valitaan taktiikan mukaan. Spoonataan tonne, katsotaan mitä tapahtuu. Pointti tässä videossa nyt lähinnä se, että... Move. Että... Meillä on haulikko, C4. Come on! Päästään heti vähän kattelemaan, että mitä se distractibility meinaa sitten tässä. Joka erottaa tämän pelin siis hyvin vahvasti... vahvasta inspiraatiosta, eli squadista. Muuten jos squadia on pelannut, niin näppäimistä lähtien niin homma tuntuu hyvin tutulle, kun tulee servulle ensimmäistä kertaa. Mutta se mikä tuntuu taas niin kuin Battlefieldille on tämä sulavuus. Joskin servut vähän lagittelee välillä, mutta itse peliin, niin voi vitsi mä sano. Tuntuu aika jees. Ensikokemukset siinä mielessä vielä vähän hataria, että suuri osa squadeista mihin on päätynyt, niin kukaan ei oikein puhu mitään, mikä on ensimmäinen iso miinus siinä, että tämmöisessä pelimoodissa ja pelissä, niin communication is the key, kun teamplay on homman nimi erittäin vahvasti. Vielä pitää vähän aina... That was French. Vielä pitää vähän aina miettiä, että miltä se vihulainen näyttää. Tämä aina ottaa vähän alkuun koppia, että okei, me näytetään täältä. Vihulaisilla taitaa olla semmoista vähän vaaleampaa kamokuosia päällä. Ja meikähän on Breacher, eli meikä pitäisi varmaan mennä silleen aika etunenässä. Katsotaan taas tuo kartan zoomi. Sam, examinator. Come on, rejoin me. Tarkoitus ei ole nyt koko mappia tässä nauhoittaa, katsotaan saataisiko mitään actionia tässä, saataisiko edes nappi ohtaa. Niin Fob! Vaposin Fob! Nähdään millä tavalla se tapahtuu. Se on le vert rouge, et je vous allume. Äsken ne puhuu vielä ihan Lontoota, kun minä tänne tulin. Ei se mitään. Hyvä, sinne laitettiin Fobi pystyy, eli tohon pystyy nyt spawnaamaan, which is very fucking nice. Est-ce qu'on a... Meillä on varmaan hotelli, magic, hotelli näköpiirissä se. Thanks. Reacher määhän lähtee tosta ja vähän ottaa roolia. Squad leaderin kannoilla. Thanks, man. Siellä hän menee. Ja nyt kannattaa aina vähän vilaista karttaa, eli squad leaderia lukuun ottamatta kaikki mitä eessä näkyy on vihulaisia. Meikä on pelannut tässä nyt lyhyen ajan sisään vähän kattonut Death Valley-kenttää ja Pipelinea, mikä on semmonen luminen öljyputkisto ässäkkä kenttä. Death Valley oli taas kesäisessä metsikössä. Vaikutti hyvin suomalaiselle metsälle. Alien! No niin, kaikki on vihulaisia sitten. Kuinka se edetään? Wait. Okei. Okay. Wait, Roger. Eli squadin on nimenomaan... No niin. Came from northwest. Kohta tulee naatti jalkoi. Tulisiko ne hakee? Come with me, dog. You have a job to do. Tulee muuten tohon ihan just. Come on, Orwan. Come on. Mihinkä minun luodit osu? Katsokaa hidastus. Mielestäni en osunut päähän, mutta osuin johonkin tohon. Wait, I'm medic, wait. Mietin vielä hetken, että ottaisinko se haulikko, mutta suhteessa, että etenin taaksepäin. Parempi noin. C4 olisi voinut heittää, se olisi ollut hauska. Hyvä gunfight tuli siinä. Nyt odotamme, josko medikki tulisi ja samaan aikaan voidaan katsoa tätä ruutua, mitä myös jokainen teistä, joka tätä peliä lähtee kokeilemaan, niin tätä ruutua tulee katsomaan itse kukin. Mitä enemmissä määrin. Riippuen squadista, riippuen tilanteesta toki ja välimatkoista. Ei kannata lähteä sooloilleen. Kannattaisi pysyä squadin mukana. Squadi toivottavasti myös itse kaikki tietää tämän ja pysyvät yhdessä. Homman pointti nyt tässä versio 0.1 on se, että pelaamme moodia, jossa toinen
itse kumpikin hyökkää. Ja vallataan alueet kartalta. Ja Battlefield-tyyliin tikettejä tippuu toiselta sitä mukaan, mitä enemmän toisella on alueita hallinnassa. Medic! Kokeilemme lähialue voippia, josko joku kuulisi. Thanks, dude! Fuck me! Joku oikeesti herää. Thanks, man. Hieno fiilis, aina kun joku tulee oikeesti nostamaan. Hieno fiilis on myös mennä ja kohta kuolla. Samaan tien. Mut medikkien tehtävä on nostaa meitä. Silloin evätään vastustajalta pisteen saaminen. Monta sinne nyt on jo mennyt niitä omia? Ne on jo tuolla. Jumala outo, sinne mennään myöhemmin. Tuohon monttuu! Oliks meillä savuja yhtä? Anyone have any smokes? Medic? Could you throw them on the road? Behind that fence? If you can? That's okay. Otetaan vielä hetki tätä rynnäkköä ja sit menette ite ja lataatte tän modin ja asennatte sen premium-version Bafa 3, niin saatte ne kaikki DLC:t siinä kätevästi samalle. Mä yrittää jotain tosi tyhmää. Älä jää jumiin siihen. Oh shit, tuolla on vihulaisia. Tuolla on vihulaisia. Oli ihan. Oli. Meneekö tuonne korkeamman? Asuukohan kohdalla? Tossa on, fuck! Perskeles, onko se tuolla vuorella? Mega kuolee tähän kohta, kun mä en mennä sitä kanssa sisälle vielä, jos pystytään joka puolelta kahtoo. Huhhuh, sanova. Preacher man. Oh, sorry. Ammuin polveen sitä. Come on. Näin saattaa käydä joskus. Kannattaa koko ajan koittaa pitää tää kartta silleen, että oh, nyt sieltä tulee vihulaisia. Tuo oma. Kun ne on tuolla kyleessä. Vielä hetki mennä. Oho. Mistä ne tuli? Sori. Se oli oma. Sain maistaa omaa lääkettä. No, nyt me meidän enää odottamaan, tuleeko joku herättämään meidät jengiä joka puolella. Tossa pieni snippetti siitä, kuinka erilainen meno on reality-modi Bafa 3 kuin Vanillassa. Pistetään siihen Vanilla-videoon linkki tonne alle, minkä tein vähän aikaa sitten. Mutta kaikki, ketkä on Bafa 3 pelannut, niin kyllä huomaa. Uskoisin näin. Hirveä kuumotus ja samaan aikaan uskomattomia onnistumisen tuntoja silloin, kun, varsinkin kun tiimi toimii ja tehdään yhdessä. Ei edes sillä, että tapaatko hirveitä määriä porukkaa mapissa, vaikka et. Silloin kun tiimi toimii, homma toimii. Avotsie. Pistän podin tiedot vielä tuonne video alle. Käykää ihmeessä tutustumassa. Mäkä jatkaa harjoituksia. Palataan. Kiitos.